Huomiona uimareille ensimmäisistä lajeista nuorten palkintoja. Ihan toisella. Rittaliivista ja poikkeista rittaliivista palkinnot jaetaan uimareiden toiveesta vasta huomenna. Elikkä satasen rituleiden tänään palkinnot jaetaan sitten vasta huomen aamulla aamujaksossa. Tämä toive tuli uimareita, kun tässä vielä näitä 800 metrin eriä mennään vielä aika pitkään. Elikkä vielä toistan, että aamujaksossa jaetaan sitten 100 metrin rintaluvun palkinnot. Mutta tämä kuitenkin huomioidaan, ennen viestiä pitää sitten pitää pieni tauko, että 800 metrin uimarit kerkeävät vielä uimia lisää 10 minuuttia ennen satasen kyllä viestissä. Hengitä ylimääräisiä ennen käännöstä. Tolleen holdittomasti. Kummallisesti mitä sanot? Joo. Tässä se meni paremmin niin kuin. Kyllä se tulee tässä taas 200 ennätyksen ja vaikka mitä. Ja näin loppuun
lajista. Alueet saa päivitettyä ensin 12-vuotiaissa. Kolmantena selvittyn Boleskin Kovski tulee saamaan Tinkletin pysyyteen. Yksi oli kolmanneksi parhaan. Vuotiaissa Siviksen Samuel Halminen ja kuudetta sijaa kansinnassa. 14. Daniel Lindholm Siviksestä on keulapaikalla. Ja 15. Vuotiaissa Markus Forssell Siviksestä pitää keulapaikkaa ennen ikäluokan ryhmytähtiä ja Mihalaista ja Lassi Maikin kolmantena. Ja 16-vuotiaissa Mihail Kankkaajan kakkosena, Osko Jaalo kolmantena, Petteri Viisenen neljäntenä. Tosi tasainen se takaisin keula. Ja Lauksen kuudessa sadassa viimeisessä on 1.88. Emma Johansson toisena. Satasen kohdassa Emma vai 1.12.52. Hyvä Julia!